homie! Bro! Son of a bitches. Sons of... Jatketaan. Son of a bitch. Niin, mutta jos me puhutaan Miksi monikosta... son of a bitch? Niinku... Son of a bitch! Näkyyks noin? Näkyyks kello? Kello? Ei näy ne. Whatever. Joo. Eli me puhutaan tänään miehistä ja oudoista asioista, mitä nimenomaan miehet tekevät, koska Mut me mitä naiset... me ei ymmärretä. Niin, ja me naisethan, mehän ei tehdä mitään outoja No juttuja. ei todellakaan. Miksi me tehtäis? Ja me voidaan aloittaa, siis ehkä kaikista yleisin huomio. Tietenkin on näitä ihmisiä, kenellä on niinku näitä omia henkilökohtaisia outoja juttuja, mutta me puhutaan nyt semmosista yleisistä. Niin, ja siis okei, tää on ehkä vähän yleistämistä, mut et kaikki ei välttämättä tee näitä asioita, mutta nämä on sellaisia asioita, mitä me ollaan huomattu, että erittäin moni tekee. Ei välttämättä kaikki, että älkää nyt ottako itteenne tätä välttämättä, mutta et Välttämättä ehkä voitte ottaa, ehkä et vähän voitte miettiä tekojanne. Niin. Okei, tämä on aika tuomitseva. Joo. Ei, mutta siis nää on ihan hauska juttu, eli kyllähän miehetkin voi olla ihania joskus. Niin, nää on ihan hauskoja jotkut, mutta nää on vaan sellaisia, että mitä me ei vaan ymmärretä, mihin me toivotaan, että me joskus saatais joku selitys. Jep. Eka asia on ehkä tää kuvien ottaminen. Joo. Niinku väärästä kulmasta. Siis mä en vaan ymmärrä, että mitä te saavutatte miehet hei sillä, että te otatte alaprofiilista kuvia. Kiva feministi. Miehet Okei. No feministi oikeesti. Siis mitä te saavutatte tällä? Ei, mutta siis ihan oikeesti. Ei, kyllä Kyllä naisetkin ottaa alaprofiilista kuvia. Mä otan päivittäin alaprofiilista kuvia. Mä otan niitä eri tavalla. Mä otan niitä niinku, lähetän niitä kavereille. Silleen niinku, tiiäks, että näkyy toinenkin leuka. Tiiäks? Niin. Joo, tiedän. Ihanaa, että jaoit tämän kanssa. Ei, mutta tiiäks ihan oikeesti, koska sit jätkä taas ottaa silleen niinku... Niin siis jokainen kuva, niinku selfien, minkä jätkältä saa, on kyllä aina täältä. Instagramissakin niinku puolella ihmisillä on niinku... Niin se ei oo suoraan tässä, se on se slightly alhaalta, että se näyttää silleen niinku oudolta. Niin, no ei se joskus niin itse näyttää ihan hyviltä. Niin joskus mutta silti mikä se juttu on. Mutta mä keksisin tähän teorian, koska selfieiden ottaminen, jos sä näkisit kadulla, että jätkä ottaa selfieitä näin, niin sä saisit heti gay. Gay! Niin. No oikeesti, mun mielestä ainakin. Kyllä se kiinnittää vähän silleen huomioon, että mitä Joo. Ja siis mä olin kerran bussissa ja sit mä ajattelin, että mikä se kameraääni, mikä siellä on. Niin hetken mä en tajunnut, että siellä on, siis se oli joku viimeinen bussi illalla, mä en tajunnut, että siellä on joku toinenkin, kun en mä ollut yhtään kattonut. Yhtäkkiä kuulee joku kameran ääni, sit mä niinku kattoo hetken silleen, niin mitä tää tapahtuu. Mä käyn niinku taakse, sit siellä on joku 15-vuotias poika. Sitten mä olin niinku, hei, miksi? Mitä sä teet? Silleen niinku, haloo? Teoria jatkuu tästä. Että koska se on niin outoa ehkä silleen niin kuin jätkille ottaa näin, niin sitten ne ottaa sen silleen vaivihkaa. Niin. Että kukaan ei niinku huomaa, että ne kävelee jossain. Oho, tulipa vahingossa kuva. Ja silleen just kun niinku tekstailessa siinä mukavassa. Ja toinen on se, että koska ne ei halua, että niiden miehisyys nakertuu selfieiden ottamisessa, niin ne korostaa niiden leukaa. Mä oon aivan varma, ne ottaa niinku maskuliinisia piirteitä tähän selfie-hommaan mukaan. Hyvä pointti Roosa. Tämä on sitä. Mutta hei, nyt kun alettiin näistä kuvista puhumaan, no mä oon pari muutakin sellaista, niin mitä mä oikeasti olen välillä miettinyt, että joskus mä oon jonkun muun Tinderin selannut, niin siellä on, ja just jotain Facebookia, sit siellä niinku tulee joku vastaan, jonka profiilikuvan on auto. Joo, älä. Miks? Tää silleen niinku, tai silloin joskus 15-vuotiaana on mopo. Joo, siis eihän missään säännöissä tietenkään lue, että sulla on profiilikuvan pakko olla oma naama. Että voihan se nyt olla mikä tahansa kukka-asetelma tai kirjahylly tai mitä, mutta auto. Ja siis muutenkin jätkiltä on niinku autohomma. Mä en niinku tajuu. Semmosta, että sitä pitää vaihtaa ja pitää olla niinku alumiinivanteet. Siis ihan sama mitkä vanteet, kunhan sulla on pyörät siinä. Vai mitkä on renkaat? Kunhan sulla on pyörät autossa, niin auto liikkuu. Sillä ei. Väärin. Näistä
esimerkiksi tämmönen, ei mitenkään klassinen esimerkki Justin Bieber, kun se posettaa. Joo, sitten on niitä jotain ilmeitä. Nämä niinku oikeesti... Ei niinku... Siis mä muistan, kun yhdessä vaiheessa kaikki tuomitsi sen kuuluisen duckface. Mut sit kun jätkillä on joku vastaavallinen ilme, mä näyttäisin demonstraatioa siitä. Mä en osaa. Se on vaan niinku jotenkin... Mun kasvojen lihakset ei mee. Ota, ne rentouttaa jotenkin suu, ne ei niinku hymyile. Sitten ne nostaa kulmakarvoi. Heidu näin. Eikö se ole lähellä? Se on hyvä. Tässä on hyvä esimerkki. Mä en osaa sitä. Rosa voi jatkaa koko loppuvideo tälleen. Osaaks puhua tälleen? Tälleen vai? Miten? No, jotkut ei sit taas hymyile ollenkaan. Esimerkiksi mun veli. Mä en oo ikinä. Joo, munkin veli ottaa semmosia... Siis mä en oo koko mun elämän aikana nähnyt yhtäkään kuvaa, missä hymyilis. Siis se on ainoa. Mä en sit taas siis tää oli joskus ehkä 800-luvulla, kun ei saanut hymyillä. Ehkä se... Kun sä katsot niitä kuvia, jos joku hymyilee, niin kaikki mitä vitsiä sä teet, niin sä hymyilet tossa kuvassa. Ja nykyään jos ei hymyile, niin ehkä mun veli on 1800-luvulta. Eikö se on syntynyt väärään aikaan vähän? Onko se se, kenellä on ne hevoskärryt siellä takapihalla ja... Joo, just se. Sama veli. Käyttää. Joo, sama veli. Amismafioso. Joo. Just se. Niin. Laitaanko tässä vähän housuja kameran edessä paremmin? Nyt istun alas tähän. Istun tähän. Mä luulin, että sä otat mut kiinni. Mä yritin ottaa. Rosa, hei. Toi vois Rosa, hei. Mitä meni noin niinku omasta mielestä? Mun mielestä ihan hyvin. Hyvä. Sitten mä oon kans miettinyt kun me ollaan joskus suunniteltu jotain asioita, niin me ollaan niinku oikeesti valehtelematta kavereitten kanssa saatettu suunnitella jotain niinku parikin kuukautta aikaisemmin. Jotain juhlia. Joo. Siis helposti menee 2 kuukautta. Helposti. Sen aloittaa vaikka puoli vuotta aikaisemmin ja vähän funtsii niitä Niin, siis puoli vuotta aikaisemmin saattaa tulla idea, hei mä voisin pitää silloin juhlat silloin. Niin vaikka silloin ensi vappuna, mä voisin pitää vaikka jotkut illaisteet silloin. Tästä vähitellen ensi kuussa mä aloin miettiä niitä, ehkä en ihan vielä ensi kuussa, mutta ehkä 2 kuukauden päästä aloin miettiä sit jo niitä, että mitäs koristeet mä ostan, tarjoamaan boolia, ketä mä kutsun. Niin, minkä väriset kengät mä laitan. Niin sitä just, että mikä mekko, pitäisikö ostaa uusia. Mitä on? Sit kun kuukausi siihen aikaan jää, niin sit alkaa tulla vähän semmoinen stressi, että ei vitsi, että mä en vieläkään osaa päättää näiden 2 huulipunasävyn väliltä, että kumpaa mä pistän. Tuntuu, että ei oo aikaa enää. Niin, sulla on 8 viikkoa aikaa niin miettiä. Mitä hajuvettä mä laitan? Niin. Haluatko mä tuoksun niinku kesäisen ihanalla raikkaalta vai sit taas jotain kamalalta myskiltä? Niin. Kumma sä niinku haluut olla ja miten se mätsää sun huulipunaan. Niin. Hei, mä annan tähän sen esimerkin. Esimerkiksi meidän tupparit toiset, me kutsuttiin about kuukautta aikaisemmin meidän tuppareihin jengi. Ja sit ne jätkät kenet kysyy sitä, niin et tuutteko te meidän tuppareihin? Kysyy vaikka niinku 3 viikkoa, 2 viikkoa ennen niitä tuppareita. Ja ne vastaa, että en mä tiedä vielä. Sit siellä on silleen niinku, että haloo hei, siihen on vasta vaan 14 päivää. Totta kai sun pitää tietää, mitä sä teet silloin. Niin just. Mutta ei. Mutta toi on tätä niinku suunnittelemattomuutta. Niin. Et ei ne niinku mieti. Siis, ja jos joku jätkä pitää tuparit, niin ne on silleen, hei, torstain tulee mieleen. Pitäisikö huomen tuparit? Niin, tuli tuossa mieleen, että jos jätkät nyt kolatessa saunassa, niin pitäisikö pitää tämmöiset tuparit. Ja sit ihmetellään, kun kukaan ei päässyt. Ja niin. Ja sitten esimerkiksi niistä meidän tupareista vielä se mun Amish-veli päätti samana päivänä, että se ei tuukaan niihin tupareihin. Mä ajattelin, onko se joku Amish-traditio, ettei saa juhlia toisten tupareita vai mikä tää on? Ehkä se hevoskärryt ei kantanut tänne asti. Mä itse just ajattelin että musta tuntuu, että hevoskärryssä ei nyt ollut niitä alumiinivanteita, niin ei sit ihan nyt tulla. No ei vitsi, siitä se johtuu. Ei ollut juhlavanteet päällä niin sanotusti. Mä en tiedä, annaks mä kyllä tätä ikinä anteeksi. No itse se, kun ollaan niinku... Jos me nyt tässä deitattais ja mä olisin vaikka nyt se jätkä. Mä oon se onnellinen muija. Ja mä oon jotenkin aina päädyin siksi mieheksi.
vaikeaksi, jos pitää improvisoida jotain miesjuttui. No mut kuitenkin, no kun sä oot tämmönen blondit, ja niin sit ei mitenkään pilkallisesti tai mitään. Mutta joo, jos mä olisin nyt mennyt seurustelemaan ja mä olisin jätkä, ja sä olisit nyt mun tyttöystävä, niin sitten tässä ollaan niinku voi luti ja ooppa sinä söpö ja näin. Mut sit kun tulee niinku bros around, niin sitten ollaan silleen, että niin just silleen, että yo niggas tai mitä yo homies ja sit ollaan ihan, että en mä tiedä kun katoi muija tossa on, että tossa on en mä tosta nähnytkään. Se Mutta nyt se menee, eiks mee? menee. Niin, eli yksi tämmönen asia, mikä on kans outo, on se, että kun mullakin on tämmönen pikku kauppakassi, minä mä ajelin, niin sitten just kaikki niinku miehet mun elämässä, tarkoitan nyt siis niinku kavereita, sukulaisia ja perheenjäseniä, niin on se, ettei voi niinku mun antaa ajaa, vaikka mun siis omalla autolla. Autolla. Joo, siis siinä on kyllä... Ja sit jos sä niinku jonkun onnekkaan sattuman kautta pääset siihen kuskin paikalle, Niin. ja sit sun viereen tulee istua sun isä. Sit sä ajat siinä kaikessa rauhassa sitä autoa. Ja sit sä tulee joka ikisestä asiasta Niin, joku kommentti. esimerkiksi kun ajaa mummon päätä, niin sit siitä pitää heti sanoa, että hei huomasitko se ton? Miksi sit kommentoi? Niin, koska ihan kun mä en ois... Totta kai mä huomasin sen, mitä väliä. Niinku A nähnyt sitä, että sitähän mä just niinku yritin. Niin. Ja B niinku tuntenut sitä, kun pupum, mä mietin heti, että autoiskari meni huono. No niin, esimerkiksi tää, että jos mä oon nyt muija ja sä oot nyt jätkä, ja me nyt tässä chillaillaan, Joo. vaikka mitä jätkät chillaa, käsihousuissa, ei kun Käsihousuissa, niin. Voidaan puhua siitä seuraavaksi. Niin, no niin, sekin on Se voidaan puhua siitä aihe. seuraavaksi, joo. Mutta ekana se, että jos sä nyt sanot jotain tai teet jotain ja mulla nyt sit vähän flippaa tai jotain, että kun sä nyt sanot noin ja noin, tai niinku suutun sulle, Joo. niin mitä jätkät luulee ekana? No mä heti ajattelen, että se on menka. Niin. Mikä muukaan siinä saa? Mikä muutakin nainen on vihana? Mikä itsestäänselvyys se on jätkille, että jos nainen suuttuu, niin ai sulla on se aika kuukaudessa. Voi Osan vitsi. Ottoni, että toivottavasti sä nyt pärjäilet. Mut mitä jos mä oon muutenkin vaan kahden bitchi? Mitä jos mä muutenkin vaan vihaan? Niin. Mitä jos mä en tykkää? Siis mitä jos mä oon vaan ärsyttää? Niin. Jos mä oon nukkunut huonosti, jos mä en jaksa sun naamaas. Niin. Niin. Ei mulla ole menkkaa Meidän elämä ei oikeesti pyöri sen ympärillä, vaikka siinä onkin se tietty kielto ja tavallaan pyöri, joo. Niin, Mutta Mutta ei meidän niinku ajatusmaailma, meidän, niin. niinku, meidän Tai se syy aina, miksi me suututaan, on se. Se ei oo että se. meillä on- ei me välttämättä ole 4 Japanin viikon lippusalossa. menkkoa joka kuukausi. Niin Japanin lippusalossa. Niin. Se ei ole itsestäänselvyys. Siirrytäänkö nyt siihen käsihousuissa juttuun, koska ihan oikeasti mä voin Jos meidän kertoa... pakko puhua tästä, kun tää on niin kamalaa. Mä Niin. tiedän, että tää on ihan ylikulutettu aihe, mutta oikeasti mä olin 1 päivä uimahallissa. Kaikessa rauhassa siinä chillailin. Sitten me tuimahalliin chillaa. Mä oon töissä. Ah. Niin, sitten niin mä siinä istuin ja koitin lukea jotain kirjaa ja sitten mun ohi kävelee semmonen 70 mies. Speedot jalassa, oli muuten upeat speedot, ei siinä mitään. Mielikuva. Sitten se kävelee sit mun ohi ja laittaa käden housuihin siihen. Miksi sä teet sitä? Ensinnäkin julkisella paikalla, toiseksi uimahallissa, missä on pelkästään ne upoudet speedot jalassa. Ja ylipäätänsä... Se on mielestä hienot. Mut sit sä voi vaikka niinku sanoa, että kato, mulla on uudet speedot. Ihan eilen ostetut, maksaa 50 € alennuksesta Nike speedot. Eikö speedonkin oma merkki? Nike. No, but anyways. Miksi sä et voi vaan sanoa, että kato mun uusia speedoja, ne on upeat päheet. Saanko sun mielipiteen? Ei. Hän laittaa käden housuihin. Ja onko ei mitään? Tämä on oikeastaan tällaisia, mihin te voisitte vaikka kertoa vastauksia. Niin sit niinku... Kommentteja. Niin, kommentteja. Niin, koska sit se on vähän niinku... Sit asia on käsitelty, meillä on niinku kaikki tarvittavat tiedot. Ja me voidaan mennä elämässä eteenpäin. Niin, nyt me ollaan ilmoittu ihan turhaa elämässä. Jep. Niin, niin. Mut siis se. Siis se.